Roma Espanja. Eli me äänestimme sen voittajaksi. Syystä, että se oli ensimmäisestä kuvasta lähtien tavattoman hyvin tehty, se oli kuin ammattimaisemmin tehty noista kaikista. Siinä oli hirveän hyvät kuvakoot, kuvarytmit. Se oli ammattimaisesti näytelty, eli siinä ei liioiteltu, eikä ylinäytelty, eikä sorruttu semmoiseen huumorihakuisuuteen, että kalastellaan nauruja, vaan he luottivat siihen, että kamera kaltioi hienovaraisenkin ilmaisun. Jokaisen roolihenkilön kohdalla oli tosi hauska katsoa sitä espanjalaista ihanaa itseluottamusta, että jotenkin se espanjalaisuus ja espanjan kieli oli siinä ihana plussa ja Almodovarin jalanjäljellä ja espanjalaisen tradition jalanjäljellä. Idea oli erinomaisen hauska, raikas, se oli siis hyvin tehty ja kiinnostava. Siitä oli sille hauska tulokulma geokätköilyyn ja siitä näkyi helposti se intohimo, mikä lajin harrastajilla on, ja sitten siellä pilkahti sitä luontoakin vähän, mitä mä itse jäin kaipaamaan kaikissa. Haluaako Iida-Maria sanoa elokuvaohjaajan ominaisuudessa tästä viimeisestä tai näistä jotain? No tästä komasta ihan samoin, niin tuo näyttelijän työ oli se, mihin kiinnitin hänen kannan huomiota. Se oli silleen vähän ellei sellainen tyylillään hauska, mutta sitten siellä oli kuitenkin vaikka se lopun vitsi, että sitten siellä oli kuitenkin myös saatu tämmöisiä pistemäistä. Siinä hienosti mun mielestä näkyy myöskin tekniikan, eli siis tuon tietokoneen ja sähköisen tekniikan suhde kuitenkin siihen harrastukseen, että on se luontokokemus ja sitten on tavallaan se insinöörien elektroniikkarakkaus tai mikä se onkaan, mutta joo.